Otatuotteelta Niklas tässä moi. Tervetuloa uuden videon pariin. Ollaan jossain tuolla tellingeillä tai kohteessa asentamassa metallirakenteita ja todetaan, että putken pätkästä pitäisi ottaa pieni pala pois, eli sahata se pieni nipsukka siitä pois. Vähän vaan siipasta niin sanotusti. Otetaan kulmahiomakone toiseen käteen ja ruvetaan käsivaraisesti tekemään tätä työtä. Tähän liittyy kyllä todella paljon riskiä. Kappale voi lentää päin naamaa, kone saattaa lipsahtaa, loukkaantumisriski on aivan käsittämättömän suuri. Mutta silti näin tehdään, koska ruuvipenkki tietysti löytyy autotallista, autosta, pajasta, verstaasta, mutta työkappale pitäisi kuljettaa sinne saakka ja sitten tulla takaisin sinne kohteeseen ja asentaa se sitten paikalleen. Niin eihän kukaan nyt halua sellaista aikaa ja vaivaa lähteä näkemään. Tähän on tullut nyt hyvä uutuus Finelta. Versamag-järjestelmä, joka lisää turvallisuutta nimenomaan kenttätyöskentelyyn. Tämä on tämmöinen näppärä pieni ruuvipenkki, joka perustuu tämmöiseen samanlaiseen magneettiin, joka on tuttu näistä magneettiporakoneista. Eli tämä on tämmöinen passiivinen magneetti, jota säädetään tämmöisellä vivulla. Vipu säätyy 30% esimagnetisointiin, jolloin penkkiä voi vielä säätää sopivaan asentoon ja sitten täyspito. Laitetaan vaikka tähän palkkiin kiinni, niin laitetaan toi esimagnetisointi tosta, niin tätä voidaan vielä pikkasen tälleen säätää. Ja sitten kun se on hyvässä kohdassa, niin sitten kytketään 100% pito päälle. Nyt se ei mene enää mihinkään. Sitten vaan kappale kiinni. Noin. Niin se on turvallisesti siinä kiinni ja sitä pystyy työstämään koneella ilman, että riskeerataan mitään vahinkoa. Versamag on nimensä mukaisesti järjestelmä, eli tähän tulee koko ajan lisää tarvikkeita. Otetaan irti. Näytän sulle, miten tämä toimii. Eli kelkka lähtee tästä irti. Tässä on tämä pelkkä magneetti. Niin ruuvipenkin lisäksi Versamagiin saa tällä hetkellä hitsauspöydän. Ruuvipenkkiin löytyy tietysti korotusleuat, jos sulla on suuria litteitä tai pyöreitä kappaleita, niin tähän saa korkeammat leuat. Versamag on siis järjestelmä, jota tämän todella hyödyllisen ruuvipenkin lisäksi laajennetaan jatkuvasti monilla mielenkiintoisilla ja töitä helpottavilla lisätarvikkeilla. Tutustu tähän ja moneen muuhun laadukkaaseen Fine-tuotteeseen osoitteessa fine.fi ja meihin osoitteessa otatuote.fi. Kiitos kun tsekkasit tämän videon ja turvallista työpäivää.